Moikka vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me esitellään mun raketit vuodelle 2023-2024. Tosiaan viime videossa mä sanoin, että me ei nähdä enää vuonna 2023, vaan me nähdään 2024. Nyt kävi näin, että on tullut vähän rakettikaupoilla käytyä ja nyt mä esittelen mun raketit. Tosiaan me käytiin byrokratialla ja rakettitukus ostamassa nämä raketit, mut joo, mennään suoraan videon pariin. Aloitetaan tukun tuotteista. Tukulta meillä lähti 10 pakettia turbotundereita. Sitten tukusta meitä lähti 3 pakettia kunkkutykkejä ja 2 pakettia isoikihoja. Ei mikään ihmeellisiä setti tukusta, mutta tällaisilla me pärjäällä uusi vuosi tukun osalta. Sitten mennään byrokratiaan. Ihan ensimmäisenä byrokratialta saatiin kaupanpäällisenä papattimattoja. Yksi tollanen papattimatto. Sitten byrokratialta 4 minipandaa. Sitten joku tällainen First Class Black and White tämmönen suihkupaketti. Toi näytti ihan mukavalta, joten otettiin sellainen. Viimeisimpänä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä tuotteena meillä löytyy Crazy Clown. Se on meidän finaalipata. Siinä on 36 laukausta ja siinä on 25 millistä putket. Kestoo joku 30-40 sekkaa. Ja hinta oli vain 25 €, eli tosi halpa pata tuohon kokoon. Mutta tällaisilla seteillä me mennään tää uusi vuosi. Kertokaa kommenteissa, mitä mieltä ootte, mitä olisi voinut lisätä tai parantaa tässä setissä. Kiitos kun katsoitte, toivottavasti tykkäsitte. Me nähdään ensi videon parissa. Se on moikka!